ollaan Torniossa Outokummun terässulaton raaka-ainepihalla. Mehän kerätään kaikki meidän pölyt, mitä prosessista syntyy tai mitä raaka-aineesta irtoaa. Ja nyt tässä on tämmöinen tehostettu keräys tuolla meidän annostelussa, jossa yritetään saada paremmin näitä eri pölyjakkeita talteen. Nyt kun on testailtu tätä laitetta täällä Filtrapetin kanssa, niin nyt huomattu myös, että minkälaisia määriä pölyä tulee erilaisista noista meidän raaka-aineista, niin tässä ehkä on tullut myös semmoinen ajoitus, että näitä pölyjä kannattaisi kerätä erikseen ennemmin kuin sekoittaa keskenään, niin jatkojalostus olisi sitten paljon helpompaa. Outokummulla meillähän kierrätysaste muutenkin on yli 90%, mitä me käytetään teräksen teossa, ja mitä sitten teräksen teosta sivutuotteina syntyy vaikka kuonaa ja näitä pölyjä, niin se on tärkeä osa tätä meidän kierrätystaloutta, että pystyttäisiin mahdollisimman hyvin hyödyntämään myös nämä sivutuotteet, ja tässä tapauksessa puhutaan näistä pölyistä. Tämähän myös auttaa muun muassa hiilidioksidipäästöjen vähentämisessä, jos ei tarvitse uudestaan sulattaa tiettyjä raaka-aineita tuolla urakoitsijalla, vaan saadaan suoraan tuonne meidän prosessiin käyttöön.